Ja pingviinit on vaan. Ei, kun se pitäisi olla toisen suuntaan. Koko ajan rasaa. On ja pingviinit on vaan. Ajatuksissa on pingviinit. Ota he laituri kyytiin. Siellä on liitokissa. Morjesta, morjesta. Rakas ystävä on siellä. On. Se on Risto, saatana vittu. Se on pelastusveneen kanssa liikenteessä. Mä en enää jaksa mennä uimaan, vittu. Jani, morjesta, morjesta. Ja Artokissa on siellä. Vittu, ne on ihan sekasin. Toivottavasti. Moro! Morjesta, morjesta. Morjesta. Ei vittu, mä painoin väärää napia vahingossa. Pingviini tuli käymään tässä. Mä kävin uimassa itekin äsken. Maariti, morjesta, morjesta. Tuli vuosien takaa eräs ystävä käymään kylässä täällä Hämeenlinnassa ja tollaan noin. Mitä? Älä nyt perkele, odota nyt vähän se, vittu mulla loppuu nekin kohta. Mä tiedän, mutta mä en oo puolella. Tuli hei, Maaritti, sä tunnet hänet varmaan, jos katot vähän tarkemmin, niin tuli poikkei Helsingistä täällä Hämeenlinnassa. Jarikissa tuli käymään, Häkkisi Jari, tuli poikkeamaan. Iltaa sinne, iltaa sinne, iltaa tänne. Ja tollaan noin. Jeps, jeps. Jari tuli poikkeamaan täällä. On nyt, no joo, seuraavan yö saa olla ja tuolla, milloin haluaa lähteä ja tuolla, no tuli poikkeamaan kylässä. Ettei ole leikää, se on juttu tuolla. Me ei olla vielä ehditty noin. Vittu, mitä sä selität, saatana? Ei olla keritty vielä mitään. Täällä on Maaritti, kyllä se Maaritin tunnet. Toijalla. Joo. Juu, Jari on tuossa mun selän takana tässä. Tollaan noin. Tuli käymään Hämeenlinnassa poikkeamassa ja stadista ja tollaan noin. Ihan mukavaa nähdä häntä. Mulla oli vähän omia asioita hänen kanssaan, mikä ei kuulu taas mihinkään muualle eikä tollaan noin. On täällä muitakin varmaan tottia. On. Ei kukaan. Morohovot. Ei san noin sano. Se ei, on kissu. Moro hetero. Vie sinne kauas vaan. Ei jumalauta, no yhdet on tuolla vedessä, saatana, pelastusveneellä. Ei jumalauta, saatana. Vittu, tää menee ihan ihmeeksi tää touhu. Niiko, morjesta, morjesta. Ja Danikissa on siellä. Kaikki on veden alla. Jumalauta ylös sieltä veneestä, niin kuin olisi jotain tulee taulukissoihin muuta. Joo. Missä Hesa? Mä en tiedä, missä Hesa. En mäkään tiedä. Ja pingviinit on vaan ajatuksissaan. Pingviinit, pingviinit, pingviinit. Siellä on pingviineitä uimassa tuolla vedessä. Yksi on pelastusvenen kanssa sekasin tuolla. Saatana kun seinäkello. Vittu vaan, ei vittu. Ei tuu mistään mitään, saatana. Mutta... Pasi, et uskalla kiusata mua tänne. No vittu, tuo on yhden kuvan, mä en viitti edes näyttää saada. Suomalaista vartalon kauneutta. Tai mitä? Kellä komea parta? Niin Pasilla. Joo, niin on muuten. Teillä suomalaista vartalon kauneutta. Täällä on Edu, Risto! Täällä on Edu! Kato, on! Moro! Kato mitä toi pingviini meinaa, vittu se vetää tuolla pelastusveneellä tuolla, saatana, se on Ristokissa korpi, saatana.
ajattelin, ei jumalauta. Mä ajattelin, ei tästä ei tuu yhtään mitään, saatana. On. Täällä on Eedu. Eedu. Jumalauta, se tulee tuolla. On, Ristokissa on tossa noin. Täällä on Edu oli äsken tässä paikalla kanssa. Hei, jääpä! No toisella puolella nyt ei oo ketään monta. Päästiin, kuitenkin. Mennään kaksi päällä tuon saari ympäri. Siinä on sellainen haaste, vittu. Vittu, säätä. Ai sä pistit haasteen ilmaille. Juu. Kato, hei mennään samat tien, vittu. Hei! Edu sano Risto! Moro! Joo, se on menossa taas järveen maakreli. Voi vittu saatana, se on ihan sekattua. Vittu saatana. No ei nyt hirveen sekasi, tarvii pitää aina huolta kavereista ja tulla. Maareti kissa on siellä kanssa, on. Mennään kaksi tuohon saariin. Jussi kissa on siellä, morjesta. Kaikki on kissoja, mä oon pingviini nykyään. Ihan suoraan nimellä, että mä oon pingviini ja tollaan. Se on ihan hienon näköinen tää ranta, eikä täällä mitään saatana ja tollaan. Komia paatti, eikö ookki? Mutta vittu toi repäs tosta seinästä vittuu sen äsken. Rantavartalo ei ihan aina sovi. Joka paikka. No tommosella vittu mitään tekemistäkään. Risto menee siellä soutaa huopaa edestä taas. Mä tarjoan sulle pissen siitä hyvässä. Ja mitä vittu? Tarjoan pissen kun soudat sen ympäri. Tarjoa kissallekin. Totta kai mä tarjoan sulle pissen. Et sinä oo soutanut sitä ympäri. No vittu, en mä sulta mitään kysykkäs, saatana. Mitä helvettiä? Susuksit vittuun siitä. Kyllä sä menet. Kyllä siellä yksin pääsee, mutta sit kun siinä on 200 kiloa päällä, niin... Siellä Risto menee, se sota. Jos saaren minä saisin. Jeps. Että pingviinillä loppuu kohta puheaika, kun vittu loppuu akku saatana. Se on pilastamassa totonoa, kato tuo, näy se. Juu, ne näkyy ei, tuolla kauan. Se lähti sille. On, kyllä pingviini tietää. Se huutaa apua siellä, kato. Pingviini tietää. Ei, kyllä se tulee, kato. Pingviinit on vaan ajatuksissaan. Pingviinit. Mustafrakki yllä, he ovat kävelyllä. Pingviinit. Periaatteessa. Tuli poikkeamaan Helsingistä kylässä. Istuu tuossa, on poikkeamassa. Niin, se on eri asia, joo. Nyt sulla ei ole pöllöä silmillä, että sä et uskaltanut näyttää, että nyt se näkee elos. Kaikki sen saatana. Varo, hai kala! Ei jumalauta. Paksassa seiti tulee kohta. Mä vetän nyt kanoottia. Nyt on sama kuin tässä. Voi herranjumala sentään. Ja taas se repii sen veneen tänne kanootin kapean rämeelle. Eiku miten se menee? Kuka se huusi, että tarvitsee pitsen kanssa? Siellä on. Juu, muistaakseni. Kanootin kapea. Joo, on muistaakseni. Joo, mutta pingviini lopettaa nyt vähäksi aikaa tämän jodun tästä taas. Niin. Mulla säilyy tuota virtaa, koska voi olla, että mulle tulee tärkeä soitto ja tulla noin. Kavero, sä oot mulla sitä pistä velkää. Siellä on ihmisiä enemmän siellä istumassa tuolla noin. Mä halusin jonkun siellä mukaan tuohon saareen. Jeps. Mutta kaikkea hyvää. Risto lähetti. Edu.
Risto lähti takaisin terveisiä sinulle. Ja myös sinulle multa terveisiä. Sä oot ihan sä oot mukava ihminen. Joo, ei se mitään. Ja tollaan noin. Ja pingviinit on vaan ajatuksissaan. Mutta nyt mä lopetan vähäksi aikaa. Raivaat sinne. Okei. Jeps. Mä tuun vielä takaisin tänään jossain vaiheessa. Mä käyn siinä kuusella vittu. Joo. Ei jumalauta, nyt se meni vielä kuselle tonne järveen. Jos saatana, ei jumalauta saatana. Sinne meni pingviini uimaan taas saatana. Okei, mutta mä lopetan nyt vähäksi aikaa tän lähetyksen ja tollanen. Hyvää illan jatkoa kaikille ystäville. Jeps, okei, moikka. Perustaa.